Heipä hei lapsukaiset. Kommenteissa monet käski katsoa Dimitrin videoita, joten mä käskin taas Sointulan jedimestarin pistää mulle klippejä ja me katsotaan niitä tänään. Mutta ennen kuin me voidaan mennä itse aiheeseen, niin meitsi valittaa about minuutin. Ai sä haluaisit, että mä puhun siitä asiasta, joka lukee videon nimessä. Genosta. Eli se Venni-video, minkä mä tein, on käytännössä moderni taideteos. Tai ainakin mun mielestä se oli aika hauska video, ja sitten kun mä latasin sen, ihmiset selvästi tykkäs siitä, kun näyttökertoja tuli alkuun joku 3 kertaa enemmän kuin normaalisti. Mutta sitten, YouTube servas mut släppäämällä K18 rajoituksen tähän videoon. Se varmaan johtui siitä prosessorien pinni-analyysistä. Mä kyllä editoidessa katoin, että tosta taitaa lähteä mainokset, mutta kävikin vähän huonommin. Mä ei sinällään edes haittais noin ikärajoitukset tai se, että mainokset lähtee niin paljon, jos ei se kokonaan vaan tappaisi sen videon kasvamista. Et mulla on useampaan kertaan käynyt tälleen, ja se on tosi surullista, kun sitten monelle ei ilmesty vaan se video enää ehdotuksiin. Mut kyllä mä silleen ymmärrän, että miksi YouTube ei haluaisi mainostaa videoita, joista ne ei saa yhtään rahaa. Et mä vielä yleensä saan sen ikärajoituksen poistettua, kun siitä valittaa, mutta vaikka YouTube poistaa sen ikärajoituksen, niin se video ei enää ikinä lähde kasvaan samalla tavalla. Tästä tuli mieleen, että pari viikkoa sitten mä sain sähköpostia, että mun videolta vuodelta 2019 on poistettu ikärajoitus. Tätä ei ole edes enää julkisena, ja mä oon muuttanut ainakin 3 kertaa tämän videon lataamisen jälkeen, mutta parempi niin kuin liian myöhään kuin ei ikinä. Nyt mä olen valittanut tarpeeksi, ja voimme mennä katsomaan yhdessä Dimitrin klippejä. Ok, mä pystyn jo sanoa, että tästä tulee hyvä video. Tämä herrasmies on siis Dimitri. Tai sen oikea nimi kai on Dmitri. Mutta mä en pysty sanoon tommosia sanoja, niin kutsukaamme häntä Dimiksi tämän videon ajan. Missä me maassa eletään? Täällä kaupassa ei ole mitään makeita mehuja. En mä tiedä, ja tuolla ainakin on niinku juissii, ja sit tuolla niinku vasemmalla on toi vihreä pömpeli, mä en muista mikä sen nimi on. Mut noi on mun mielestä ainakin hyvin makeita. Ne ei ole yhtään suolaisia. Kato tää. Puolukka, tosi kirpeä, ei mitään järkeä. Mikä tää on? Sano jotain, että sä syöt sen, niin sä oksetat heti. Sitten jotain tyrni, mustikka, ei. Siis onks tässä joku juttu, että tää jäbä ei pysty kattomaan alaspäin, vai onko sen näkökenttä joku 2 astetta, vai miten se ei näe noita kaikkia mahtavia mehuvalintoja? K-menu omenamehu 5/5. Porkkanaa löytyy. Missä on niinku semmoista kunnon niinku kirsikkamehua? Jotain niinku päärynämehuja? Siis tää äijä. Tän äijän niinku suoraan takana on päärynämehua, ja se valittaa, että kaupasta ei löydy päärynämehua. Niinku olisit käynyt Specsaversillä. No niin, hyvät ystävät, tuossa oltiin valitettu vähän noista mehuista, että Venäjällä on kuulemma parempia mehuja. Sano totta, että on kirsikkaa ja kaikkea tämmöistä. Hienoja juttuja. Kattokaa, niin tämmöisiä niin marjamehuja. Kyllä se on mehu, se ei ole mikään juoma. Se on niin kunnon hedelmät. Kato tuonne. Kato tuo. Tuo, kato. Ei oo Suomessa näitä. Mä en nyt niinku oikein tajua, että mitä tää jäbä meinaa, että Suomessa myydään vaan juomia eikä mehuja. Että tarkoittaako se niinku, että vaan oikeista hedelmistä tehty mehu on oikeeta mehua? Koska mä oon aika varma, että kaupoista saa jotain, tieks, täysmehua, joka on tehty esimerkiksi ihan oikeista omenoista tai päärynöistä, eikä vaan semmosista makuaineista. Täällä Dimil saattaa olla tässä niinku joku pointti, mut mä en niinku pysty ymmärtämään, mitä se meinaa. Haluaisin ilmoittaa, että minun ansiosta te tunnette ja tiedätte tämän TikTokkaaja Venni Härkösen. Ok, mä perun mun kaikki sanat. Kiitos, Dimitri. Tää seuraava video hämmentää mua tosi paljon. Ystävät, ostin 2 tämmöstä pussillista, jossa on 2 euron kilo maksaa irtokarkit. Ja tulkaa katsoa, mitä mä tein niillä. Mä laitan nää lakritsit kiehumaan ja näistä tuli tämmöstä keittoa. Mä en tiedä, onko tässä mitään järkeä. Tää on aika oudolta haisee, mutta katsotaan, että tossa niinku lukee, että tää jävä heitti 2 kiloa irtokarkkeja roskikseen, mutta me ei koskaan saada tietää mitään syytä tähän. Dimi vaan päätti keittää kaikki salmiakit ja sitten heittää loput karkit roskikseen. Miksi? Näin laitat ruokaa nopeasti kovettunutta juustoa. No joo, en mä kyllä oikein tiedä, ja toi näyttää aika vaikealta, että itse henkilökohtaisesti pistäisin sen juuston pöytää vasten, ja sitten leikkaisin siitä paloja. Mutta, kyllä, ok. No niin, taas tää täysin sama ongelma. Yritän sitä rikkoa tätä limonaadipulloa, jotta sitten voi sitä juoda, koska ne ei avaudu vaan nuo
Limsapullot. Ne on niin huonoja. Mitä sä meinaat, että limsapulloja jaukee? Onko toi korkki liian tiukassa sulle? Kokeiliks sä kääntää sitä korkkia kumpaankin suuntaan, koska se aukee vain yksinpäin? Vai kenties, onko Supon agentit liimannut kaikki Dimin pullonkorkit kiinni, että miesparka kuolisi janoon? Hetkinen, ehkä ne vaihto kanssa kaikki suomalaiset mehut johonkin kirpeeseen, että tää äijä kuolis kanssa. Me emme koskaan saa tietää. Kaikki kysyy, hyökkääkö Venäjä federaatio Ukrainaan? Ei tietenkään hyökkää. Sanotte mulle joka vuosi saman asian. Miksi te ette ymmärrä, että jos ei silloin hyökännyt, ei silloin hyökännyt, ei silloin hyökännyt, miksi se hyökkäisi nyt? No tää TikTokki vanheni aika huonosti. Juu äijät, ymmärrättekö? Asiaa X ei ole tapahtunut ennen, eli se ei myöskään voi tapahtua tulevaisuudessa. Kun maailma oli vielä erilainen, niin sanoin teille, ettei Venäjä hyökkää Ukrainaan. Valitettavasti olin väärässä sen kannalta, että ukrainalaiset kuolee, ja sen kannalta, että nyt kaikki nauravat minulle. No joo, me ei kai siinä sitten. Hyvät ystävät, tänään minä ostin itselle ja minun kaverilleni Monopolyn. Kaveri 4 euroa, itselle 5 euroa Androidilla, hänellä iOS, jotta pääsemme yhteiseen multiplayeriin. Mutta kävikin niin, että kun hänellä on iOS, mulla Android, niin maksamme turhaan rahan, eli minä maksoin turhaan 9 euroa, ja emme pääse multiplayeriin. Olen pyytänyt jo hyvitystä tästä Google Playerta, ja jatkan sitten piratoidulla versiolla Androidilla, koska ei siitä ole mitään hyötyä maksaa. Siis vittu tällä äijällä on isot kivekset. Kelatkaa, että se myönsi netissä, että se on piratoinut sovelluksen. Mut oikeesti kysymys kuuluu, saiskohan tol 9 eurolla niinku monopolilaudan? Tiiäks, en oo ikin ostanut lautapelejä, en tiedä paljon ne maksaa, mut salee, ja sit sä pystyt niinku pelaan sitä kavereiden kanssa ihan sama mikä puhelin sulla on. Nyt täällä mun Sointulan jedimestarin antamassa listassa on vaan joku video siitä, miten kirkko suvaitsee homoja, ja niiden pitäisi olla suvaitsematta niitä, vaikka en mä tiedä, ei ne anna homojen mennä naimisiin, jne, et en mä kyllä tiedä, et pitäisikö niiden sit niinku aktiivisesti vihata homoja, et eiks kuitenkin niinku Jumala rakasta kaikkia ja sillei. Suomessa kirkko suvaitsee homoutta. Kirkko on homovastainen, kristinusko on homovastainen sekä muut uskonnot ovat homovastaisia. Mut jos totta puhutaan, niin mä oon kyllä kans sitä mieltä, että ei niitä niinku kirkon jäbiä voi pakottaa vihkimään homoja, että ihan vitun sama. Tosi syvälliset analyysit, eli mua ei genost. Ja sitten löytyy Gattier Lada psykoosit. Lada! Venni, kato! Se on jätetty nää kaikki autot niinku luvattiin! Laada. Ei voi muuta sanoa kuin, että pitää arvostaa miestä, joka ymmärtää kuution muotoisten autojen päälle. Mutta eiköhän tää kuitenkin ollut tällä kertaa tässä. Seuraava video on varmaan taas Bemari-projektia. Mä oon jo kuvannut noi klipit, mut pitää lätkiä ne kasaan jne. Ja sitten joskus vähän myöhemmin tulee varmaan tämmöstä kommentaru-analyysivideota lisää. Mulla on se aihe jo valmiina, että se tulee sit kun mä teen sen. Mä toivon, että kukaan ei ota näitä kommentaruvideoita ihan hirveän tosissaan, koska nää on aika pitkältä osaa pelkästään läppää, ja mulla ei oo mitään esim. Dimitriä ja Venniä vastaan. Tietysti jotkut Luuritier-videot on sitten ihan erikseen, mutta niin. Tykkää jos tykkäsit, tilaa jos tilatuttaa, niin meitsä sais sen 100K joskus täyteen ja playbuttonin seinään. Heipä hei lapsukaiset!